Terveellisarvoisat katsojat, otetaan tässä nyt makutestiin Pepsi Next juoma ja 30% vähemmän sokeria ja makeutettu stevialla. Ja tässä tölkissä on just 3 kaloria. Kasvisuuteen juoma sisältää sokeria ja makeutusaineita, ainekset, vesi, sokeri, hiilidioksidi, väri, happamuuden säätöaine, aromit, muun muassa kofeiini, makeutusaineena stevioglykosidit, stabilointiaine, aromin vahvenne. Ja tästä vielä. Real Cola Taste. Katsotaan nyt. Oikein amazing Real Cola Taste. Katsotaan nyt sitten tää uskomaton kolamaku. Ja mä oon kyllä Pepsiä pullosta joskus juonut, mutta harvemmin sitä tulee ostettua. Mä laitan nyt ensin tuohon lasiin. Tää on nyt yön yli tosiaan ollut tuolla jääkaapissa, on se yö yli kylmää Pepsiä ja oikein tuosta vihreästä väristä tykkää tuossa tölkissä. Nyt ensimmäinen tuntemus on tää. Kolamainen tuoksu. Kyllähän tässä on vähän tämmönen jälkimaku, tämmönen kitkerä, että vanhassa Pepsissä niin se oli semmoista pehmeän makusta. Mä puhun nyt jostain 70-luvun Pepsistä varmaan. Kyllähän tässä tuntemuksia Pepsiin on, mutta ehkä tuo 30% vähemmän sokeria ja stevian laittaminen on tehnyt tästä mausta. Ehkä mennyt kauemmaksi Pepsin mausta. Hiilihappo on kyllä yhtä paljon kuin ennenkin. Mut joo. Ei paljon makuelämystä. Mä annan tälle Pepsille vaan 3/5.